Ei missä. Välillä tuntuu käsissä, kun oikein pitkä semmonen puristus tulee, mutta muutenhan tää on helvetin hieno varki 5% ajasta. Mulla lähti ketjut saatana. Ketjut? Niin, ekas lähti ketjut tuolla ja... Ai siinä heti? Joo, siellä alussa ja... Siinä onkin hienoa videokuva, kun mä lähden ohittaa sitä keltaista pikkupoikaa. Joo, sä pääsit saatana hyvin nuohiksi, mä jäin sinne sulla heti. Sitten toinen kato, niin... Mulla niin... Niin saatana löytyy. No niin. Täytyy kiristää. Noin. Ei oo edes hiki. Ei oo paljon. Jaa niin, tää ei sammunutkaan vielä, mutta meillä jää esitellä. Nyt on ensimmäinen kierros on ajettu. Miltä se nyt tuntuu? Nyt on mukava olla. Nyt on mukava olla. Mitäs? Miikka Accident Extreme. Aika iloinen, että on enää 4 jäljellä. Näytä sitä jalkaas. Kyllä on pahan näköinen.